Tieteivaisiin finaalilähdön esittelyyn ja starttiin on aikaa nyt 2 minuuttia. Rocky Kemp rattaillaan kenties kisan ennakkosuosikkina matkaan kiinnittävä Anu Sinisalo. Ja Vares jää lähtökuoppiin, 4 Rose Value Antti Reini, kun keulan ampuu numero 1 Rocky Kemp ja Anu Sinisalo. Ulkopuolella on kilpailun nuorin valjakko, niin hevonen kuin ohjastajakin Kalla Diva ja Minka Kuustonen. Kolmantena ensimmäisen kartteen Rocky Kemp, Anu Sinisalo kilpailuaikaan 25.0. Maalin kohdalla käynnistyy 5. kilometri, toista on 4 Rose Value ja Antti Reini. Kuustoset ovat sijoilla 3, 4, 2, Kalla Diva, Minka Kuustonen ja 3 Tiger Lake, Mikko Kuustonen. Etukarteista on 8. Tailla, toisella numero 4 Rose Value, Antti Reini. Pitää kiinni kakkosesta, kun on toittaa numero 1 Rocky Kemp, rattailla Anu Sinisalo. Toinen maalissa 4 Rose Value, Antti Reini ja kolmosta vältävät kuustoset. Minkä lappaa Ponskärpinä, 2 Kalla, Diva ja 3 Tiger Lake, Mikko Kuustonen on 4. Päätöspuolikas tullaan. 15.5. Anu Sinisalo! Onneksi olkoon! Nyt mä ymmärrän tätä. Tää tulee aiheuttaa niin vaikeita parisuudekriisejä. Voi olla.